Moikka moi! Aika katsella joulukalenteria luukut numero 3. Ja aloitetaan tuosta lykosta, minkä kaivoin jo tuolta omasta salkustaan. Täällä on varmaan joku kasvonaamio. Kyllä, Glow Boost Hydrogel Face Mask. Tää on ilmeisesti lykon oma merkki. Eli tämän näköinen. Tämä on niin koko kasvoille oleva ja tämä on kahdessa osassa. Eli on yläosa erikseen ja sitten tuosta nenästä alaspäin niin on alaosa. Ja käyttösuositus on 1-2 kertaan viikossa. Ja vaikutusaika noin 20 minuuttia. Sisältää papaijaa, kokosöljyä, hyaluronihappoa ja niasimia. Niasiniamidia, joilla on ihoa hellyttävä vaikutus. Elikkä tämän näköinen kasvonaamio tuli tänään Lykon kalenterista. Ja sitten Body Shop. Tää on aika kevyen tuntunen. Hän on saa helpoiten auki. No. Sieltä paljastui mango. Lip butter, eli eilen tuli mango suihkukeeli, niin tänään tuli sitten huulivoi samaisesta sarjasta. Semmoiset luukkujen sisällöt oli tänään. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!